Yes, sir, tervetuloa taas tänne pelin ihmeellisen maailmaan. Tänään pelataan tämmöistä peliä kuin Door Kickers. Maksoi joku 2,20 € tuolla YouTubessa. Eikö siis, mikä tää on? Mä en sanon eBay seuraavaksi. Steamis! Joo. Pelataan single play... missä kampanja. Lähetä kampanja. Tommonen. Eikö hetkinen? Unlocked at squad level 6. No siis, pystyn mä pelaamaan edes mitään. Nope. No ei sitten. No pelataanko single mission? Clear the kill house. Okei, meillä on niinku objektiiveja tämmösen. Eliminate all terrorists. Sitten niinku targetteita. Se on niinku go vaan. Alrighty. Joo. Let's do this. Click and drag the move. Okei, niinku tää menee tähän. Suoraan vaan tuonne kuolemaan. Sä menet siihen vierkoon. Tohon noin, jees. Okay. Sitten tapatte kaikki. Erittäin taktisesti. Hieno meininki. Cool, cool. Siinä. Miten tää toimii? Okei, reload weapon. Alright, pystyn mä niinku liikkuun näin ukkoilla. No, en pysty. Oh, fuck. Kato tonne tonne. Go! Siellä oli vihollinen. Nice. Miks sä menet tolleen? Mä haluun tuon pois, menet tohon. Sä kiputit tolleen. Ai niin, joo, toi menee tälleen. Alright. Taktist meininki. Okei, aika taktinen jätkä tähän. Ei jumalauta. Oho, tango down. Okei. Pistäis pause. Tehän semmonen taktinen yhteys tohon noin. Sit se menee taktisesti tohon. Sä tammut kaikki. Oo, kyllä se ihan clear on. Nyt! Onks meidän flashypäkkyä? Sä tuut tohon. Pysy mä niinku... En mä tiedä mitä. Okei, right click. Throw flashback. Flashbang. Tohon. Yes. Sit kun sä oot tossa. Meidän vaan tappaa kaikki. Alright. Alright, sit let's go. Mennäks mä silleen omaa flashyn. Hyvinkin paljon mahdollista, mutta varmaan haetta. Ihan perses nää jätkät. En osaa mitään. Kuolti melkein. Nice. Continue. Okei, okay, Intel. Se on niinku 5 tangoa. Pitää taas eliminoida kaikki. Käydä tappan kaikki. Aika pahiksen näköinen jäbä. Okei. Okay. Sä vois mennä siihen taktisesti tuolta takaa tälleen. Tsekkaa, että ne on niinku... Piha. Pihamaa. Onks se ketään piha? Ihan pihalla. Voisit kipittää vähän nopeammin. Joo, ihan hyvän näköistä, ei mitään. Tää on niinku 5 tangoa. Vaikka tässä huoneessa on 2 ja tää on 3. Mikäs tää on? Joku roskalaatikko. Ihan siisti. Okei, okay, äijä. Heittää flashbackin tohon. Niin tossa näkyy toi vaikutusalue. Erittäin siisti. Sit sä tuu tohon runkkaan tohon noin. Mahtava. Oot, miks ette mitä? Alright. Flash out. Yes. Sit, let's go. Se menet tohon. Se menet tohon. Fire to fill. Ei vitsi, täällä on 4. Miks sä... Jumalauta. Katotaan ne satan kulmat. Oli kyllä niinku niin Jeesus mukana nyt tässä meiningissä. Se menet tohon. No tangos. Ei niin. Okei, okay, uusi flashy. Flashy ine. Saisit säkin sinne heittää flashy. Toho. Ihan helvetissä flashy. Let's go. Go! No niin, liikku, liikku. Okei. Okay. Nice. Sitten sä menet tähän. Tapat kaikki. Sä tuut täältä jälkijunas näköjään. Ihan että tää kuolee täältä tähän näin. Tapa toi, tuon tuon nurkas jätkä. Ei herra jestas. Okei, okay, next level. Tää näyttää paljon pahemmalta. Tää on niinku 4 tangoa. Alright, let's go. Whiskey tango foxtrot. Ai niin, piti valita nappi. Ei vitsi, mua jännittää, onks tuo joku. Täällä saa sänkyjen sohvien takana. Täällä on kuin 4 tangoa. Tuus tohon. Joo, se on hyvä. Pistä tohon flashy. Toinen noin.
Ihan saletua. Yes. No toi pois, sä tuu toho. Ammu se! Ammu paskaks! Noin, sit mennään tänne. Tolleen, taktinen liikunta. Katsokaa herra jästä, on siinä sivulla. Mitä helvetti? Sä tuu toho. Tää jääpä toho. Erittäin clear. Tää on nyt paha. Alrighty. Me voidaan liikkua toho, mutta me katsoin tonne herra jästäs. Ammu se, ammu paskaks. Good job. We're done here. Ai se on siinä. No ei siinä mitään. Clear hostiles. 3, 4 targettia. Alright. Lock and load. Let's do this. Okei. Pistä ovi paskaks. Alright. Eiku hetkinen. Sä menet kato tonne. Mitä helvetti, kun sä menet... No niin, delete. Kaikki delete. Eiku mitä hinnut? Helkuttia nyt. Close. Sinä, äijä. Mene tohon. Sitten sä tuut tähän tilalle. Yes. Erittä, miksi sä katot tonne? Okei. Okay. Sinä, potka sitä oven paskaksi. Eiku, hei, katso spy-kamera. Alright, siellä on helvetsi hostaile. Okei, okay, tuolla on yksi pelle. Alright, tohon kun pistäis joku ydinpommi. Ydinkärjen paukattais, niin kaikki kuolis. Cool. Alright, miten mä pääsen pois tästä? En mä tiedä. Delete action. Ne on tossa noin. Sinä. Okei, okay, on preaching charge. Mitä nää? Wait for good all of... Ei, it's nice! Joo. Holding. Affirmative. Oh fuck. Miten mä saan ton niinku code fucking Roger. Bravo? Okei, okay, mä en tiedä mitä nyt. Alpha, go! Who's there? Ei kukaan tää. Sä heität pläsyn tänne. Ei, mitä helvettiä nyt? Delete kaikki actions. Pläsy tonne. Meni, kyllä. Se me tappaa tontoa, se tappaa nää muut täältä. Let's go! Katso sinne, fuck, ne on näppärää! Good job. We're done here. Alrighty. Mistä me aloitetaan? Ei mitä tietoa, mutta täällä on niinku... 3 varmistettua ja ehkä 5. Onko tuo mun naamankamera minkä päällä? Naamankamera? Ei oo. Alright, hei, mitä hittoa? Ai tässä on niinku 2 semmoista deployment ruutuu vissiin, joo. Cool. Tää on ihan jees. Let's go. Miten mä pääsen eteenpäin? Tosta. Okei. Okay. Ei mä haluu holda. Ei, miksi meillä ei ole tommoista juttu? Meto. Niin, me pitää mennä lähemmäs vaan. Okei. Okay. Siitä mä haluun vähän taktiira... Tosta noin tiirikoida. Tiirikoida? Tirkistellä. Okei, okay, tää on syöty pizza. Those fuckers. Okei, okay, 2 hostailia. Vaikka täälläkin voisi olla joku. Joo. Kick door. Preaching charge. Holding. Moving. Affirmative. Yes. Jos mä vaan kikkaan täältä, älä holda. Ovi paskaks. Ammu. Ammu se vihollinen sieltä, kiitos. Kiitos. Se menee tohon. Ammu sen. Ammu ton. Mahtavaa. Sit se tuli täältä. Ei, mitä helvetti, jätkä kuoli. Man down. Mitä tää tekee? Herra jestas! Tää liikkuu ainakin ihan hornan tuuttiin. Käy kato tää. Man down, bitch! Oh no! Hyvin pyöri. Okei, tuo... Okei, täällä on se joku superimies. Ammu sitä selkää! Ammu selkää!
Ei oo järkeä tässä juhtus. Mission failed. Restart. Okei, siinä on kunnon pelle. Alright, let's go. Lock and load. Let's do this. Onks tää samat jutut? Mene tohon. Hostile inside. Okei, ne vähän liikkuu tossa. Alright. Jos mä jätän tohon flash, niin flashaaks se molemmat? Mä en tiiä. I'm on it. Mene tohon. Sä tuu tänne. Affirmative. Opi paskaks. They're here! Alright. Tää yhtä hyvä. I got hit. Injured. Tango down. I got Miller ihan paskalla. Tuo näkyy jotain liikettä. Moving. Oho, sä met kattoo ton. I got hit. Looks clear. I got hit. X-ray down. I'm hit. No helvetin peli, tampukan. Nyt on. Looks clear. Covering. Roger, covering. Holding. Moving. Affirmative. Okay. Okay. Flashbangi. Tuohon. Let's go. Flash out. Holding. Ei mä tää holdi alku, me tota. Tuohon. Sä tuu tohon reunaan kuole. Covering. Good job. Huh. We're done here. Aika nice. Clear hostiles. Vähän täällä on jengi. Onks meillä yhtä enempää jengiä? Meillä on vaan kaksi. Täällä on kuin 100 vihollista. Pystyn mä pistämään oikeesti lisää tän jengiä? No en. Auto deploy. No niin jees. Kustumislais. Ai jaa. Mulla on 11 pointsia. Okei, meillä on niinku, ei oo primary tommosti aseet käytettävissä. Ihan jees. Ollaan jotain tämmösiä erikoisjoukkoja, tota, meillä on vaan pistolit käytössä. No okei, mitä siinä? No mennään näillä. Okei, meppä tirkistelen tosta oven alta. Onks tää joku ylläri samantien? Okei, okay, joo. Ups, no pistä, älä semmos pistä herreissä. Avatpa se oven paskaks. Jotenkin. Tosta, ovi auki. Halo? On target. Open the door. No, nice. On it. On target. Got it. Tää on tosi pelle, kun näin voi niinku mennä suoraan tolle niinku tolleen. Okay. Ammus! Herra jestas, kun on huonoja ampuna. Okei, tuolla onko se ovi? Oh, bebe! Okei, okay. Ampukaa. Nyt se katoi. Aamussa jätkä, hyvä. Okei, vessassa ei oo ketään. Tää on ihan clear. Okei. Tää oli ihan sellainen jengi. Sä voisit ottaa tosta niinku flash-hypäky. Heittääkin tohon. Hold it, vittu. Hei, come on. Okei. Okay. Sit liikkuu. Liikkuu niin helvetisti. Aha! Äijä vaan kuoli. Kuka on tullut vaan kuolla? Jumalaata! Aika paskois vatte. Continue. Aha. Okei. Okay. Niin meillä on taas joku kaksi jätkäillä pistoleita. No ihan jees. Ei oo mee sentään, pistää joku auto deploy. Onko se ihan siisti? You have deployed the maximum number of troops for this mission. Okei, okay. Se ihan perus. Onks tuon takana mitä ei? Alrighty, alrighty. Haluaisin mennä tolle suoran käytävän läpi. Vai tämmönen, missä on helvetsä kenenkin mutkii. Mennään täältä nyt, katsotaan mitä tapahtuu. Lock and load. Let's do this. Alright, ovi auki. En mitään jaksa katso mitä. Mä oon täällä ketä. On siinä joku hullu jäbä, kuoli siinä. No contact. In position. Wilco. Die, bitch. Tää on kunnon supersankari tää meidän eka jäbä. Ampukaa se. On target.
Selvä, holdi. Läsy tohon. Holdi pois. Sit mä mennä. Hi, fuckers. Nice. Okei, ovi aukistuu. Kohtuu jo tango. Tobos vakoilla. Alrighty. Selkeä juttu. Aha! Ihan paska! Mitä helvetin järkeä tässä niinku nuoret kun hirvetet rynkyt ja... Meillä on joku pistooli. Miten lähellä mun pitää aloittaa räjähtää? En tiiä. Miten paskaa kuole? Joo, meillä on tämmönen SWAT-ryhmä, meillä on pistoolit käytössä, okei. Okay. Hostile inside. Minäpä kuulen räytän saatana ove. En pysty näköjään. Ovi auki. Die, bitch. Roger, on your mark. Aha, ups. Mission is a failure. Vedetään se uusiksi. Ei kun mä pistin vahingossa continue. No ihan jees. Back. Platoon kill house. No se on kyllä semmonen joo. Mennään täältä. Pysy mä mennä täältä. Halo? Joo. Mene siihen. Näppärä. Itse asiassa tohon mä. Itse tuu tohon. Lock and load. Let's do this. Okei, okay, ovi. Vakoilu. Hostile inside. Aika rankka jätkä siimaa pelleillä. Okei, okay, sit mä haluan sen ovi auki. Who's there? Did you hear that? Se ampus. Ei jumalauta. Nyt tulee turpaa jengille. Aika nice. Okei, okay, vakoile. Onks se ketä? No niin, ammut se vihollisen. Kiva. Okei, tänne ei mennä. Kuka tää pyörii? Jees. Elikkä tonne me räätetään toi obi. Se on hirveesti jengi. Sitten heitetään pläsypäky ineen. Sit vois kyllä tässä semmosen niinku... Ei hitto, olisiko siisti? No en kyllä tiedä. Näitä groupeekin vois yrittää kokeilla, että niinku tehdä joskus. No en mä tiedä. Vakoilla sitä taas. Oh shit! Ja se meni sinne. Ovi auki. Plam! Retreat! Nois. Saisko nää molemmat? Ei saa molempia samaa aikaa. Mä haluan, että se yksi tulee tuolta noin. Niin on muuten sitten selkää. Pitäisikö tehdä semmonen, että... Oh shit. No sehän tuli se. Tää jäpä käy kattoo sitä jengiä. Ei oo. Mä oon takas. Sitten tuu tähän. Mä haluaisin niin piikkaa tolle niinku nurkkaan. Nope, ei oo ketään. Nobody here. Tsekata tätä pikku mökki tästä. Okei, okay, se on tyhjä. Mahtavaa. I'm on it. Pikku liikku. Halo? Covering. Hostile inside. Täällä on yksi. Mites tää? Siellä on toinen. Käy katton toi ovi tuolta noin. Oho! Aika rankka. Potkas vaan oven paskaks. Minä en mitään kattele säätänä. Okei, sinne en mehän potki mitään. Tuu tähän. Okei, sä oot vähän injured. Eikä täällä oli yksi. Tossa on yksi.
Hei, tsekatkaa tää. Ups, tota... No siinä hyvä. Aha. Selvä. No mene säkin tosta ovesta ihan niinku ryhminä. Ei muu minku. Läsy tohon. Oh shit, bitch. Very clear. Joo, siinä me halutaan toi tappaa tuota. Tai eliminoida. Äläpä vaan kohta. Okei. Okay. Jätkä. Group A. Ovi paskaks. Sä oot niinku bemari. Granut on. Alpha, go. Joo. Meneeks Alpha joskus tekee jotain? Neep. Noni. Niinku niin oli toi holdipää. Jes, bemari. Mihin sä heitsit se pläsy? No joo, ihan jees. Eikö sitä pysty tekemään tolleen? Pitää ovieka räjäyttää. Toi holding on perseesti. Osta sä heittäisin tänne. Katsotaan. Nois! Sitten mennään tänne. Tohon noin. Tää kyllä olisi siistiä, jos pitäis niinku molemmilla pointilla. Se on simultaneous, tommonen niinku entry. Pistä niinku pommin tohon oveen ja sit pamattais tota tuon potkaisis paskaks ja heittäis niinku flashyt molemmista suunnista ja sit niinku vetäis turpaamaan. Tein mä varmaan tehdä silleen. Pistä mä tohon on tommonen. Tää jatkan tos. No okei, okay, varmaan ihan lähden. No sä oot siinäkään. Oh fuck yeah. Miten lähden tos pitää on? Aha. Hallo? Blow up. Mitä helvettiä? Räjäytä se saatana juttu. Noni, ihan jees. Päätä helvetti. Aha, flashit loppunut. Tuo tukat. Tuolla vielä yksi. Yeah. Good job. We're done here. Se on ihan siisti tehtävä. Ei mitään järkeä. Okei, täällä on niinku ihan helvetisti jengi. Ja meillä on taas joku pistooli. Eipä mitään muuta tarvitakaan. Saadaanko me enemmän? Ei se ole kuin kaksi. Jee, jee. Tämähän näyttääkö siisti paikalla. Just noin. Onks tää niinku ikkuna? Ei. Holding. Moving. Holding. Moving. Kuka tää rämpää ove? Oh fuck baby. Tuuts tänne? No tangos. Eikö se vain taas niinku pelleeli? Okei, okay, tuolla on yksi. Ovi auki. Jumalata! Okay, nyt jännä juttu. Alkaa tapahtua. Jäi. Tulkaa vaan. Me ollaan niin ready. Niitä pitää lataa nyt aseet väliin. Täällä on 14 paukkuu pistoolissa. Ammu sen saatana. Kuinka paljon sä oot ottanut damage? Näkeks sitä mistä? Se on niinku injured. No molemmat on injured, ihan jees. Oh fuck, baby. Ammus, nice. Okei, tää on Rambo. Tää tappaa kaikki yksin. Tommonen reitti. Niin täällä on joku 7 vielä. Tää monta täällä on joku 100. Vähintään 100. On
Okei. Okay. Kyllä se niinku näyttää clear, mutta ei se varmaan oo. Tohonpa flash. Let's go. Hyvä heitto. Ihan jees. Mitä heittää, jos on tiimissä? Okei, okay, siellä oli jäbä. Siellä on kaksi jäbää. Vähintään. Placing charge. Joo. Charge. Let's fucking go. Dead. Tapa se. Nice. Good job. Rampo action. Ja silleen. Ei vitsi, yksi kuoli. Alright. Squad level 4. Ei vitsi, me saatiin tommonen juttu. Nice. Avesome. Okei. Okay. Ei pitäisi mitään, hei. Jatketaan tässä ensi jaksossa. Mennään vähän vetään tangoa turpaa. Täällä on aika saatanasti jengiä, mutta ei se varmaan haittaa. Mitä tää? Challenge. Use a single plan to complete mission. No joo. Challenge complete mission without pausing. In real time. No joo, ihan jees. Use only one trooper. Okei. Okay. Joo, mutta hei, tästä jatketaan ensi jaksossa. Jatketaan siellä vähän lisää. Katsotaan, tämä on aika siisti peli. Mennään siellä tappaa kaikki. Juu, ei mulla muuta, mutta kyllä moro moro.